No, syöpästrategia on valmisteltu yhteistyössä ja se pitää myöskin implementoida yhteistyössä. Ja tärkeää on, että me rakennamme nyt tarkan tiekartan, etenemisen polun, miten strategiaa lähdetään viemään eteenpäin. Siinä pitää olla selkeästi vastuutahot ja realistinen aikataulu sekä valittuna ne vaikuttavammat toimenpiteet, joita lähdetään yhdessä viemään eteenpäin. On hyvin tärkeää, että tähän toimeenpanoon on poliittinen sitoutuminen, sen pitää olla vahvaa ja myöskin johdon eli poliittisten tahojen ja hyvinvointialueiden johtajien pitää sitouttaa oma organisaatio, hyvinvointialueet viemään tätä eteenpäin. Ja seuranta on tietenkin kaiken A ja O. Ja yhteistä keskustelua täytyy koko toimeenpanon aikana käydä koko tämän yhteisen joukon. Ja se, mitä haluan alleviivata, että ei riitä, että tässä on mukana julkinen sektori, on tärkeää, että tässä on mukana yhdistykset, tässä on mukana potilaat, järjestöt ja myöskin yksityinen sektori. Että yhteistyötä täytyy tehdä.